No niin, nyt meikäläinen tuli tähän äiten luokse justiin ja tähän nyt on tullut ja nyt mä rupeen sitä tietokonetta kattoo tästä ihan hetki sitten rupeen tietokonetta kattoo tästä ja laitetaan hetkeksi parvekkeen ikkuna auki hetkeksi. Just kun mä tulin, niin tuuli niin perkeleesti tossa, kun mä tulin, niin oli vaikea pyöräillä, mutta kyllä se pyöräily onnistui, kun mä tulin tosta ja joo, mä rupeen tietokonetta kattoo nopeasti tosta ja tämmönen päivä tällä kertaa, että meikäläinen nyt rupee tietokone hommiin tossa. Että ja tällaista ulkona vaan. Kuunnelkaa nyt kun tuulee. Uskomattomasti tuulee. Pyöräile sinäkin tuulee vasten, niin tiedät pyöräilleessä oikein, että kyllä se ottaa siihen etuhaarukkaan toi pyöräily. Ja kun se päin näkö se pyöräily tulee, niin kyllä on raskasta pyöräillä. Se oikein tietää, että se oikein on raskasta. Ja sit jos sä vedät vielä, mä vedän vitosella vielä, niin se on vielä raskaampaa. Kun tuuli ottaa sua päin turpaan, tulee suoraan päin naamaa, tulee tuuli ja se on vielä kovaa tuulta. Niin lähden nyt pyöräilemään siinä tuulta vastaan, kun tuuli aina voittaa pyöräilijän. Se on ihan varma. Tuuli on sellainen, että se voittaa kyllä pyöräilijän mennen tulle. Pyöräilijä jää kyllä kakkoseksi tuulta vastaan. Jos tuuli tuivertaa ja sä lähdet tuulta vastaan pyöräilijän, niin kyllä jäät kakkoseksi helposti. Jäät niin kakkoseksi, että huhhuh ja vielä kerran huhhuh. Mut sit jos ei tuule, niin sit on mukavampi rullata sitten. Kyllä sit jos se tuuli takaa tulee, niin se antaa sulle enemmän voimaa pyöräilyyn. Näihin, joo, ei tässä sen kummempaa. Nyt sitä tietokonehommaa ja sitten jatketaan pyöräilyä. Näihin kuviin, näihin tuulisiin tunnelmiin täältä tähän.